Mä oon tässä miettinyt vielä näitä joulun ajan tapahtumia ja sitä, kuinka pyhä henki toimi väkevästi jo sieltä Jeesuksen syntymän alusta, jo ennenkin sitä, mutta heti kun Jeesus oli syntynyt, ei ensimmäistä kertaa vasta Jeesuksen aikuisiällä, vaan kaikille niille jo, jotka saivat nähdä vastasyntyneen Jeesuksen. On ihmeellistä, että Jeesuksen vaikutus alkoi välittömästi hänen syntymänsä jälkeen. Raamattu kertoo, että kun Jeesus 8 päivää syntymänsä jälkeen tuotiin temppeliin pyhitettäväksi Herralle, ja Joosef ja Maria menivät uhratakseen Herralle temppelissä, niin juuri sinä hetkenä oli 2 ihmistä, jotka saivat kokea oikein tällaisen odotuksen täyttymyksen kohdatessaan Jeesuksen temppelissä. Ja nämä, jos nyt pitäisi joku saarnalle nimi antaa, niin haluaisin antaa sille nimen Jeesus kaiken täyttymys. Ja nämä 2 ihmistä todella kerrotaan tässä evankeliumeissa. Ensimmäisenä mainitaan nimeltä Simeon, ja Luukas 2.25 kertoo tästä tilanteesta. Ja katso, Jerusalemissa oli mies nimeltä Simeon. Hän oli hurskas ja jumalinen mies, joka odotti Israelin lohdutusta, ja pyhä henki oli hänen päällänsä. Ja pyhä henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ollut näkevä kuolemaa ennen kuin hän oli nähnyt Herran voidellun. Ja hän tuli hengen vaikutuksesta pyhäkköön, ja kun vanhemmat toivat Jeesus lasta sisälle tehdäksensä hänelle, niin kuin tapana oli lain mukaan, otti hänkin hänet syliinsä, kiitti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi, jonka sinä olet valmistanut kaikkien kansojen nähdä, valkeudeksi, joka on ilmestyvä pakanoille, ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Simeonin silmät saivat nähdä sen, mitä ne olivat odottaneet koko hänen elinikänsä ajan. Usko ja toivo siitä, että hän saisi nähdä Jumalan valitseman pelastuksen koko maailmalle, oli juuri sinä hetkenä saanut täyttymyksensä. Hengen vaikutuksesta hän oli tullut pyhäkköön juuri oikealla hetkellä. Varmasti siellä monet muutkin toivat lapsiaan pyhäkköön Herran eteen, mutta Jeesuksen kohdalla pyhä henki osoitti Simeonille, tässä on Herran voideltu Kristus. Ja Simeon ottaa lapsen syliinsä, siunaa häntä ja vuodattaa sydämensä kiitoksen Herralle, sanoen jotenkin ihanasti, Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhassa menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi. Pitkä odotus, ei vain Simeonin kohdalla, vaan koko kansan, Israelin kansan kohdalla oli saanut täyttymyksensä. Hengen silmät näkivät Jeesuksen herrauden. Simeonin kohdalla hänen koko sisäinen elämänsä täyttyi rauhalla, kun hän kohtasi Jeesuksen. Tuolloin pienenä vauvana, ja hän sanoi, nyt sinä lasket palvelijasi rauhassa menemään. Mutta ystävät, eikö jotain tällaista tapahdu meidänkin kohdallamme, kun me otamme Jeesuksen vastaan elämäämme pelastajana ja vapahtajana? Pitkä odotus, jota olemme ehkä koko elämämme odottaneet. Se kaipaus, jolle on välillä ollut vaikeaa antaa edes nimeä. Jotain samankaltaista kuin Augustinus sanoi, että Jumala sydämemme on levoton, kunnes se löytää levon sinussa. Jotain tämän kaltaista tapahtuu, kun se elämän jano, jota olemme kaivanneet ja odottaneet, saa kokea täyttymyksen, kun saamme kohdata Jeesuksen elämässämme pelastajana ja vapahtajana. Odotus vaihtuu totuuden tuntoon, rauhan kokemukseen.
pelastusvarmuuteen. Kuoleman pelko, joka ehkä on hallinnut siihen asti, vaihtuu varmuuteen Jumalalle kelpaavaksi tulemisesta Jeesuksen Kristuksen kautta. Jeesuksen kohtaaminen on mullistava kokemus ihmisen elämässä. Kaiken täyttymys. Ja jotenkin tämä asia on ihanasti kuvattu myöskin ensimmäisen Johanneksen kirjeen ensimmäisessä luvussa ja siellä alusta kaksi jaetta. Mikä on alusta ollut, minkä olimme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketimme, siitä me puhumme, elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi, me olemme nähneet sen ja todistamme siitä ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli isän tykönä ja ilmestyi meille. Jotenkin tämä, ja elämä ilmestyi. Kyllähän se on, kun me uskoon tulimme, niin käy vähän niin kuin olisi valot laitettu päälle. Elämä ilmestyy. Se jano ja kaipaus, jota ihminen on sydämestänsä saakka odottanut koko elämänsä ajan, saa kokea täyttymyksen. Ja tulee suusta aivan kuin nämä Simeonin sanat, nyt sinä lasket meidät rauhassa menemään. Ei meille tapahdu välttämättä tällä tavalla kuin Simeonille, että hän oli todennäköisesti jo iällinen mies ja ehkä kuolemaa odotti, mutta se, että kun me kohtaamme Jeesuksen, niin me saamme jatkaa elämäämme rauhassa ja levosta käsin. Nyt me saamme kulkea se Jumalan rauha sisimmässämme eteenpäin, kohdata tilanteet Jumalan kanssa. Ei ole enää jotenkin semmoista jatkuvaa elämän ja täyttymyksen ja kokemuksen etsimistä, vaan tulee elämää Jeesuksesta käsin, levosta käsin, rauhasta käsin, ilosta käsin, jossa me saamme elää Immanuel, Jumala meidän kanssamme, eteenpäin. Kuinka ihanaa ja mahtavaa se on kokea elämässään. Sen tähden tämä joulun aika on meille uskoville tällaista täyttymyksen juhlaa. Galatalaiskirjeessä sanotaan 4:4, kun aika oli täyttynyt, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen, lain alaiseksi syntyneen, lunastamaan meidät, että pääsisimme lapsen asemaan. Ihanaa tässä jouluna tämä lapsen asema. Eihän lapsetkaan voi joululahjoista muuta kuin rientää vanhempien luokse ja halata ja sanoa kiitos. Tätä minä odotin ja kaipasin, ja tässä kaikkein tärkeimmässä asiassa pelastuksessa emme voi kuin nöyrästi antaa suun kiitoksen uhriksi Jumalalle ja sanoa kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sinä teit sen, mihinkä emme omilla suorituksillamme minkään lain noudattamisen tai ponnistelujen kautta pystyneet, vaan sinä annoit itsesi lahjaksi meille ja Jeesuksen kautta tulemme Jumalalle kelpaavaksi. Tämä joulu on meille täyttymyksen aikaa. Näistä lahjoista sen verran, että minun mielestä lahjan arvon voi mitata parhaiten sen mukaan kuin se kestää. Ehkä miehet toivo jotakin tekniikkaa lahjaksi ja siinä saattoi olla 2 vuoden takuu, että se saattaa 2 vuotta kestää. Nykyään kun ei niin paljon kauan aikaa enää kestä kuin ehkä joskus. Ja saati sitten konvehdit, ne on meilläkin loppu, mutta älkää vain lisää tuoko kuitenkaan. Niin mutta ajattele tästä joulun todellisesta lahjasta Jeesuksesta, sanotaan Jesaja 51:11. Niin Herran vapahdetut palajavat ja tulevat Sioniin riemuiten päänsä päällä iankaikkinen ilo. Siinä ei tapahdu niin kuin eräälle tutulle kävi, kun nuoret tulivat jääkiekkoottelusta voittoisan pelin jälkeen sitten bussille ja sanoivat, että tähän se ilo nyt sitten loppuukin. Ilo, jonka Jeesus antaa, on iankaikkista iloa. Se ei lopu vuoden päästä eikä 2 vuoden päästä, vaan Jeesuksen antamalla ilolla on iankaikkinen takuu. Ja sen tähden näin,
meidän tämä odotuksemme, se ei haihdu savuna ilmaa silloin, kun puhalletaan kynttilät sammuksiin, viedään lahjapaperit roskikseen, pannaan kinkunpaistomittari pestynä takaisin odottamaan vuoden päästä sitten uudelleen käyttöönottoa, vaan se on todella iankaikkista iloa, riemua, jonka vain Jeesus voi antaa. Simeon odotti Israelin lohdutusta. Jesaja 41 sanoo tästä asiasta, joulun täyttymyksestä ja lohdutuksesta, jonka Simeonkin varmaan oli lukenut. Lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani, sanoo Herra teidän Jumalanne. Puhukaa suloisesti Jerusalemille ja julistakaa, että sen vaivan aika on päättynyt. Sen velka on sovitettu, se on saanut Herralta kaksinkertaisesti kaikista synneistänsä. Ja kyllähän me, kun me mietimme, niin onhan tämä joulu myöskin suuren lohdutuksen juhlaa. Kuinka suuri lohdutus se on, kun ihminen saa kokea, että kaikki synnit ovat anteeksi annettu. Ja vielä se, että joku toinen on sovittanut ne minun puolestani. Saada vastaanottaa tämä Jumalan armo vastaan Jeesuksen kautta. Että ei tarvitse alkaa itse niitä sovittamaan, vaan todella kokea sitä, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Kuinka lohdullista se on. Ja kuinka lohdullista tällaisina vaikeinakin aikoina on se, että Jeesus kulkee meidän kanssamme jokaisena päivänä. Elämän haavereilta ja vaikeilta olosuhteilta ei välty kukaan tässä elämässä. Mutta olkoonpa tilanteet mitkä tahansa, niin tärkein kokemus ihmisen elämässä on kuitenkin se, että hänen ei tarvitse olla yksin. Ja meilläkin on auttaja vierellä kulkija meidän elämässämme. Meidän ei koskaan eikä missään tilanteessa tarvitse kokea, että meidän yksin täytyisi yrittää selviytyä. Jeesus on pyhän henkensä kautta meidän kanssamme jokaisena päivänä. Ja sen tähden niin ei ihme, että vihollinenkin välillä aivan kuin yrittää ryöstää meiltä tämän niin kuin elämän täyteyden ja ilon kokemuksen ja tunteen ja sen pohjavireen meidän sydämestämme. Raamattuhan sanoo, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Rauhallisuus ja luottamus on meidän väkevyytemme. Ja niin kuin tiedämme, että elämä ei aina helppoa ole ja sen tähden meidän täytyykin valvoa, että mikään sellainen vihollisen juoni ei pääse aivan kuin viemään meiltä sitä iloa ja rauhaa, jonka Jeesus antaa. Se ei tietenkään ole todellisuutta, jos koemme, että se lähtee, koska Jeesus on todella luvannut jokaisena päivänä meidän kanssamme kulkea. Mutta joskus voi aivan kuin vihollinen yrittää varastaa meiltä tämän ilon ja rauhan ja luottamuksen kokemuksen. Ja haluan yhden esimerkin ottaa tuolta Vanhan testamentin puolelta tästä, kuinka vihollinen hetkiseksi aikaa sai Jumalan omalta varastettua tuon pelastuksen, ilon ja riemun kokemuksen. Ja tämä on täältä todella Vanhan testamentin puolelta. Jaakob. Hänen poikansa Joosefhan oli yksi Jeesuksen esikuvista Raamatusta, mutta emme nyt seikkaperäisesti käy tässä lävitse näitä Jaakobin perheen vaiheita, mutta muutamalla sanalla vain siitä näkökulmasta, kuinka vihollinen voi myöskin valheillaan saada meidät vaipumaan masennukseen ja viedä ilomme, jos emme ole tarkkana. Ja se onkin hänen tavoitteensa, koska kaikkein tärkein asia, minkä se voi viedä meidän sydämestämme, on ilo Herrassa. Rauha Herrassa ja luottamus Herrassa. Ja vielä sanon sen, että se ei koskaan ole todellisuutta, mutta hän yrittää tällaisilla valheilla välillä viedä sitä. Mutta onneksi me tiedämme Raamatusta, kuinka nämä vihollisen metkut eivät ole meille tuntemattomia. Ja nyt muutamalla sanalla täältä Jaakobin elämästä, kuinka vihollinen hetkiseksi aikaa sai vietyä sellaisen ilon ja rauhan ja luottamuksen kokemuksen.
Jaakobillehan syntyi 12 lasta eri naisten kautta, ja nämä Raakelin synnyttävät Joosef ja Benjamin olivat hänelle kaikkein rakkaimmat lapset, erityisesti Joosef. Ja muistamme, että Joosef oli tämä isän lemmikki, joka sai tämän pitkä liepeisen viitankin, värikkää viitan isältään lahjaksi. Ja Joosef oli tosi lahjakas, hän näki näkyjä ja unia ja kertoikin niistä sitten veljilleensä näistä. Ja veljekset tulivat täyteen kateutta ja tällaista vihaa Joosefia kohtaan. Ja erään kerran, kun Jaakob isä käski Joosefin mennä katsomaan näitä vanhempia veljiä, niin nämä veljet, jotka täynnä vihaa olivat Joosefia kohtaan, huomasivat, että nyt Joosef tulee tuolta yksin, että nyt annetaan sen vähän tuta, että mitä on olla isän lellikki lapsia. Niin he sitten ottivat Joosefin ja heittivät ensin kaivoon, mutta hetken päästä myivät hänet sitten tuonne midianilaisille kauppiaille, ja Joosef lähti sinne omaan Egyptin matkaansa kohden, tarkassa Jumalan suunnitelmassa siis Joosef kulki. Mutta sitten tälle isälle piti sitten keksiä joku selitys siitä, että miksi Joosef ei palannut enää tältä veljesten tervehtimismatkalta takaisin sinne, ja niinpä he ottivat sitten vuohipukin ja teurastivat sen ja kastoivat sitten Joosefin ihokkaan tähän vereen ja veivät sen sitten isällensä nähtäväksi ja sanoivat, että tarkista, onko tämä poikasi ihokas vai ei. Ja niin Joosef sitten näki, totta kai se oli hänen antamansa lahja Joosefille, totta kai hän tunsi, että se on Joosefin ihokas, mutta se veri, joka tuossa ihokkaassa oli, ei ollut Joosefin omaa verta, vaan eläimen verta, mutta tämä Jaakob isä ei sitä kuitenkaan siinä hetkessä tajunnut. Ja Raamattu sanoo tästä Jaakobin tunteesta näin, ensimmäisen Mooseksen kirja 37 ja 33. Ja tarkastettuaan sen hän sanoi, tämä on minun poikani ihokas, villipeto on hänet syönyt, totisesti Joosef on raadeltu kuoliaaksi. Ja Jaakob repäisi vaatteensa, pani säkin lanteilleen ja suri poikaansa pitkät ajat. Ja kaikki hänen poikansa ja tyttärensä kävivät häntä lohduttamaan, mutta hän ei huolinut lohdutuksesta, vaan sanoi, murehtien minä menen tuonelaan poikani tykö, ja hänen isänsä itki häntä. Tällaisesta aivan kuin vihollisen valheesta, että Joosef on kuollut, alkoi Jaakobin elämässä pitkä erämaavaihe. Miten taitavasti vihollinen joskus osaa myöskin tällaisen Jeesuksen elävyyden, sovituksen ja armon aivan kuin viedä pois meidän näköpiiristämme. Sattuu elämässä erilaisia vastoinkäymisiä, tilanteita, jossa vihollinen alkaa sen jälkeen kuiskuttamaan, että mahtaako tuo sinun uskosikaan nyt niin todellista olla ja totta, ja auttaako, onko Jeesus nyt todella Immanuel, Jumala, sinun kanssasi, mitenkähän sinun uskosi laita on. Ja sen tavoitteena on tällaisten valheiden kautta viedä meidät sellaiseen kokemukseen, että Herra on kaukana meistä. Tai jopa sellaiseen kokemukseen, että mahtaako Jeesus olla edes olemassa ja onko hän ihan satua vain ja onko tämä nyt vain ihan harhakuvitelmia, mihin olen uskonut. Ja kuinka taitavasti se välillä osaakin näitä valheita syöttää. Mutta sitten tiedämme, kuinka Jumala nosti Joosefin erilaisten vaikeiden vaiheiden kautta korkeaan arvoon, ja koko maailmaa koskeva nälänhätä pakotti ihmiset ympäri maata ostamaan Egyptistä viljaa, koska se oli ainoa paikka maailmasta, mistä sai enää tätä ruokaa, koska oli nämä 7 lihavaa vuotta ensin ollut, mutta maailma ei tiennyt näistä Jumalan suunnitelmista mitään, ja eivät koonneet. Kun taas Joosef kokosi sitten Jumalan antaman näyn turvin sitten tätä varastoihin viljaa, ja niinpä koko maailma meni sitten ostamaan Joosefilta sitä. Niin Jaakob lähetti ensin nämä vanhemmat veljet sinne, ja totta kai kun hän nämä
sitten nämä veljet olivat hänen omia lihan veljiään, niin hän ei voinut kätkeä heiltä, vaan Joosef ilmoitti näille veljille itsensä ja sanoi, että menkää tuo minun rakas isänikin nyt hakemaan sieltä Kanaanin maasta tänne, että minäkin saisin nähdä rakkaan isäni. Ja niin nämä sitten veljet tulivat sitten hakemaan isäänsäkin, kun olivat toipuneet hämmästyksestä. Jotenkin tästä, kuinka Jaakobin tämä usko elpyi ja henki elpyi, kun hän näki Joosefin, niin kuinka ihanasti se on sanottu täällä muutama luku myöhemmin sitten täällä ensimmäisen Mooseksen kirjan 45 ja jakeesta 25. Niin he lähtivät Egyptistä ja tulivat isänsä Jaakobin luo Kanaanin maahan, ja he kertoivat hänelle ja sanoivat, Joosef on vielä elossa ja on koko maan valtias. Mutta hänen sydämensä pysyi kylmänä, sillä hän ei uskonut heitä. Niin he kertoivat hänelle kaiken, mitä Joosef oli heille puhunut. Ja kun hän näki vaunut, jotka Joosef oli lähettänyt häntä tuomaan, niin elpyi heidän isänsä Jaakobin henki. Ja Israel sanoi, nyt minulla on kyllin. Poikani Joosef elää vielä. Minä menen häntä katsomaan ennen kuin kuolen. Kuinka ihanalla tavalla tässä tämä Jaakobin kylmennyt ja voisi sanoa jopa kuollut usko heräsi jälleen eloon. Hän oli nämä kaikki vuodet ajatellut, että Joosef on kuollut tai häntä ei enää ole. Mutta sitten tässä ei edes näiden omien poikien kertomukset Joosefin elävyydestä saaneet hänen isänsä elpymään. Niin kuin ei ehkä meidänkään aina ne todistelut Jeesuksesta saa ihmisiä uskomaan ja näin, mutta sitten siinä kohtaa, kun pyhä henki puuttuu tilanteeseen, ja niin kuin Jaakobkin, kun nämä veljekset oli kertoneet kaiken, mitä oli tapahtunut, ja sitten Jaakob näki ne vaunut, jotka olivat lähetetyt, niin sanottiin, elpyi heidän isänsä Jaakobin henki. Ja tässä tapahtuu tämä ihme, niin kuin voi tapahtua meidänkin kohdalla se ihme, että se vihollisen tällainen valhe paljastuu tästä Jeesuksen elävyydestä. Pyhä henki tuo todistusta siitä, jälleen voisi puhua siitä, että kuinka usko saa uudistua tai kylmennyt usko saa uuden kosketuksen Jumalalta, että ei Jeesus olekaan kuollut, vaan hän elää ja on koko maan valtias. Joku voi näissäkin tilanteissa ajatella, että missä koronatilanteissa, missä Jumala on ja onko Jeesus olemassa. Mutta tämä tärkein asia, minkä Jaakobkin sai kokea, totta kai oli tärkeä se, että Joosef piti huolta koko maailmasta, niin kuin Jeesuskin tänä päivänä on elämän antaja. Ja Jeesus sanoi, että minä olen elämän leipä, joka antaa maailmalle elämän. Hän on edelleenkin tänä päivänä sitä. Mutta tärkein asia on se, että ihminen saa kokea sitä, että Jeesus elää, on koko maan valtias ja haluaa koskettaa meitä, lähettää ne vaunut niin kuin meidän luokse, antaa, niin kuin, kun he kertoivat kaiken. Ja tämä Jumalan koko sana vakuuttaa meille, että Jeesus rakastaa meitä ja kulkee meidän kanssamme, ja kun se pyhä hengen kautta koskettaa, niin se tuo meille elävyyden, että aamen, Herra elää ja on koko maan valtias. Ja se voi vaikuttaa samankaltaista kuin Jaakobin sydämessä, että hän tulee uudelleen siihen kohtaamisen hetkeen ja sanoo, että nyt minulle riittää, Joosef elää ja on koko maan valtias. Ja tällä tavalla Jeesus voi meidänkin tällaisen kylmentyneen ja apaattisen hengenkin herättää, kun hän koskettaa meitä. Ja mekin voimme sanoa uudestaan vähän samankaltaisesti kuin Simeon, että nyt minulle riittää. Nyt minä tiedän sen, että Jeesus, sinä elät ja rakastat minua ja kuljet minun kanssani jokaisena päivänä maailman loppuun saakka. Ja kokea sitä, että ja elpyi heidän isänsä Jaakobin henki. Mä haluan oikein rukoilla, että
Herra saisi oikein tässä vaikka tässä joulun välipäivinä oikein elvyttää meidänkin sisäisen elämämme oikein sellaiseen Jeesuksen läsnäolon todellisuuteen. Että Pyhä Henki saa sinne sydämeen saakka vakuuttaa sinulle, että Jeesus elää ja on tänäkin päivänä koko maan valtias. Ja tulee se todellinen Jeesuksen veren kosketus. Ei vihollinen valhe siitä, että maailma on jätetty oman onnensa nojaan, vaan Pyhän Hengen tuore kosketus siitä, että Jeesus elää ja rakastaa sinua ja haluaa uudistaa ja antaa, niin kuin siellä Raamatussakin on, että hän antaa uuden vahvan hengen meidän sisimpäämme. Ja silloin me saamme kokea tämän uudistuksen, että nyt minulle riittää. Minulle riittää se, että Jeesus elää ja haluaa kulkea minun kanssani. Ja on edelleenkin koko maan valtias, hallitsee kaikkea. Kiitos Jumalalle. Ja vielä viimeiseksi tästä muutama asia tästä Hannasta vielä. Tämä toinen ihminen, jolle Pyhä Henki kirkasti Jeesuksen jo heti Jeesuksen syntymän jälkeisinä päivinä, niin me muutama asia, mitä voimme ottaa oppia myöskin tästä Hannasta meidän elämäämme. Hanna oli oppinut kärsivällisesti odottamaan Herran aikatauluja. Hän oli vanha nainen ja joutunut elämään lesken epävarmaa elämää jo vuosikymmenten ajan. Ei ollut sellaista sosiaaliturvaa kuin meillä tänä päivänä on. Hanna käytti elämänsä kuitenkin ajan oikein, Jumalan palvelemiseen ja siihen, mikä on tällaista järkevää ajankäyttöä. Hän ei murehtinut kohtaloaan, että hän oli jo nuorena jäänyt leskeksi. Hän ei käyttänyt aikaansa tällaisen vääränlaiseen murehtimiseen, tai myöskään tulevaisuuden niin kuin tällaiseen odotteluun, vaan oli aivan kuin tällaisella niin kuin istutettu Herran huoneeseen. Ja niinhän sielläkin nytkin oli tapansa mukaan. Ja tämä uskollisuuden Herra palkitsi ihmeellisellä tavalla. Jakeesta 36 eteenpäin. Ja oli naisprofeetta Hanna Fanuelin tytär Asserin sukukuntaa. Hän oli jo tullut iälliseksi, mentyä neitsyönä naimisiin. Hän oli elänyt miehensä kanssa 7 vuotta ja oli nyt leski 84 vuoden ikäinen. Hän ei poistunut pyhäköstä, vaan palveli siellä Jumalaa paastoilla ja rukouksilla yötä ja päivää. Ja juuri sillä hetkellä hän tuli siihen, ylisti Jumalaa ja puhui lapsesta kaikille, jotka odottivat Jerusalemin lunastusta. Hannan esimerkki rohkaisee minua ainakin tällaiseen kestävään elävän Jumalan kasvojen etsimiseen ja viipymiseen Herran läsnäolossa. Hän oli antanut koko elämänsä Jumalan palvelemiseen. Tällainen 24/7, mihinkä Jumala meitäkin kutsuu. Me usein valitamme hengellistä kuivuutta omassa elämässämme, koska ajan käyttömme on niin maallistunutta. Virikkeet täyttävät elämämme ja voimme säntäillä sinne tänne tämän maailman valojen ja tarjousten perässä, täyttäen meidän elämäämme niillä. Ja samaan aikaan kyselemme, miksi uskon elämässämme ei ole sellaista Jeesuksen jatkuvaa läsnäoloa ja tuntemusta. Meidän ei kuitenkaan tulisi etsiä korvikkeita, jotka tuntuvat kyllä houkuttelevilta, vaan etsiä kestävästi Herraa koko elämällämme. Jotenkin tällaista puhuu tämä Hannan elämä ja vaellus pysäyttävällä tavalla itselle. Jotenkin musta Hannan elämään sopii erityisen hyvin psalmin 73 ajatukset. Sen psalmin 73 alkuosassa tämä Jumalan ihminen katsoo jumalattomia,
kadehtii heidän hyvinvointiaan, menestystä, kaikkea mitä heille oli tässä ajassa suotu. Mutta sitten loppuosassa tätä psalmia 73, hän katseleekin elämäänsä iankaikkisuuden niin kuin näkökulmasta käsin. Ja tämä on ihana tämä psalmi 73 ja muutama jae lopusta. Jakeesta 23 eteenpäin. Kuitenkin minä pysyn alati sinun tykönäsi, sinä pidät kiinni minun oikeasta kädestä. Sinä talutat minua neuvosi mukaan ja korjaat minut viimein kunniaan. Ketä muuta minulla olisi taivaassa? Ja kun sinä olet minun kanssani, en minä maan päällä mistään huoli. Tämähän oli tämä Jumalan ihmisen Hannankin tällainen sydämen niin kuin tila, jossa hän eli. Jakeesta 26 vielä. Vaikka minun ruumiini ja sieluni nääntyisi, Jumala on minun sydämeni kallio ja minun osani iankaikkisesti. Sillä katso, jotka sinusta eriävät, ne hukkuvat, sinä tuhoat kaikki, jotka haureudessa sinusta luopuvat. Mutta minun onneni on olla Jumalaa lähellä, minä panen turvaan Herraan, Herraan, kertoakseni kaikkia sinun tekojasi. Oikein tämä viimeinen jae tässä, tämä jae 28, kertoo oikein siitä, mikä meidänkin sydämemme tila tulisi olla tänään, jouluna ja jokaisena päivänä meidän elämässämme. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä, olla hänen temppelissään, hänen läsnäolossaan, että hänen täyteytensä täyttäisi meidän sydämemme niin, että se ei katselisi tämän maailman asioita, tämän maailman kirkkaita valoja, vaan saisi katsella Herraa hänen temppelissään ja hänen pyhyydessään. Meidän onnemme voi olla elävän Jumalan palvelemisessa. Ja kyllä tämä, jos me aikamme käytämme oikein, niin minä uskon, että meidän henkemme saa elpyä, niin kuin se oli Simeonilla, niin kuin oli tällä Jaakobilla, ja mikä oli Hannalla tällaisen, että se joulu oli jokaisena päivänä, Jeesuksen läheisyys oli jokaisena päivänä läsnä olevana ilona ja vaikutuksena. Hanna laittoi turvansa Herraan koko elämänsä ajaksi. Ja vielä viimeisenä kertoa Jeesuksen tekoja kaikille ihmisille, jotka eivät tunne Jeesusta tai joskus ovat tunteneet, mutta sitten vieraantuneet, niin kerrotaan meillekin, meidän ystävillemme, tämä viesti, kun nämä Joosefin veljeksetkin kertoivat sitten siellä, että Joosef elää ja on koko maan valtias. Meidän viestimme saa olla, että Jeesus elää ja rakastaa sinua ja saat rauhan, ilon ja vapauden hänen tuntemisensa kautta. Tämä on tarjolla. Ja näin uskosta kylmenneenkin sydän voi elpyä uudelleen Jeesuksen rakkauteen tai läsnäoloon. Tai joka ensimmäistä kertaa elämässään saa kokea Jeesuksen elämässä, saa kokea niin kuin tuo Simeon, hurska Simeon. Nyt minulla on kyllin, nyt minulla on kaikki. Saan elää Jeesuksen vastaanottamalla rauhassa, ilossa ja levosta käsin kaikkina elinpäivinäni täällä alhaalla maan päällä. Ja kun kerran usko vaihtuu näkemiseen, niin saan tietää ja tuntea, Jeesus on minua siellä vastaanottamassa. Ota nämä sanat, ystäväni, vastaan sydämeesi. Siunausta edelleenkin sinun elämääsi. Aamen.